Terve, huomenta vaan keskiviikkoaamu. Keskiviikkoaamu, pakko oli kaivoa nenästä kengät. Nyt on nimittäin semmonen keli tulla pihamaalla, että ei uskalla kyllä lähteä. Menisin yrittää, nyt on vähän semmonen olo, että saattais pystyä viemään roskat kävelemään. Ja ehkä vielä kävelemään takaisinkin. Ajattelin näitä nauhoja tästä löysemmälle, kun ei. Ne on siinä asennossa, missä ne viime talvena on ollutkin. Ei ole kyllä pienintäkään mahdollisuutta saada jalkaa niin tiukalla, mitä ne nyt oli nuo nauhat. Nyt ne mun mielestä saattaisi vaikka mennäkin. Joo, ja ilman sukkia. Ilman sukkia lähetä. Ei kerta kaikkiaan, varsinkin tuo oikea jalka, niin ei oo. Toiveetakkaan saada sukkaa jalka. Ei oo tullut käytöstä sitä sukaa. Jos niitä on, niitä sukanvetolaitteita, apuvälineitä. Ja älkää huolehtiko, en tehnyt reikiä tuohon pöytäliinaan näillä nastoilla. Tuohon laitoin kattilaan just nuo peruna- ja keittokasvikset. Lämmätköön tuossa nyt sen aikaa, kun käyn tuolla postilaatikolla pyöräytty nakkikeitto sitten. Tulee viunio tänä aamuna lämmitetty, mutta tien tuossa sähköhellällä en kehtoa käydä hellaa korventamaan, kun nyt taitaa tulla myös tuntuu aika lämmin tänne sisälle ja tulla leiviuunillakaan, enkä sitäkään lämmittänyt kovin paljon. Kyllä ulkona yksi aste lämmintä ja vaan kaksi astetta ihan tyyntä. Topilla oli hirmuinen halu päästä nauhoja asentamaan. Muutaman kerran se yritti siepata siitä nauhan suuhun ja kiristää sitä. Eilen aamulla vielä kun oli pakko vetästettää lumet pois tuosta. Tuossa oli kerta kaikkiaan niin isot kinokset tästä tuonne traktorin keulan kohdalle, että ei siinä ole mitään mahdollisuutta autolla päästä mihinkään. Ja samoin tuo pihatie oli melkein ummassa. Tästä nyt pääsee vessalle lunta pitkin kävelemään vielä. On. Nyt en tiedä, uskaltaako näihin luottaa näihin. Kenkiinkin. Tässä taitaa kyllä hiekkaa olla kesken. Joo, se nyt aika paljon tulikin kommenttia siihen eiliseen videoon. Harmi vaan, kun siellä on noita eksyy semmosia jostain syystä, mitä aiheistaa kaikki asiat. Sitten pitää laukua kommenttikentässä tulemaan kaikki mahdollinen. No, sieltä lähtee pellolle ilman varoituksia sitten. Kyllä se nyt on uskottava tuota tässä vaiheessa tuon lääkärin diagnoosia. Ei sitä nyt passukaan varmaankaan kyseenalaistamaan. Toki voi virheitä tehdä ja voi olla väärä diagnoosi, mutta se on sellaista täällä. Mutta se on niinku kaikkea, vaikka nyt mitään sairautta tietenkään toivo itselleen tai kenellekään muullekaan, mutta niinku kaikkein parasta, kun ei tarvi arpoa eikä epätietoisuudessa elää. Se on niinku hyvinkin helpottava tunne. Samoin niinku tuo
lonkkahomma. Se on ehkä parasta siinä, kun tietää, mistä joku johtuu. Ja sitä mukaan ne voi onnistua saamaan sitten semmoset lääkitykset, että mikä oikeasti sitten auttaakin siihen vaivaan. Täällä on käynyt kirroskaat. Joo, ei se eilen aamulla kyllä lingosta oikein. Vähän välillä yritti mennä läpi, mutta ei. Kasas täyteen sen nieluja siihen loppu. Hirveesti kiinnostas tuo edelleenkin, ei jätä rauhaan tuo kaivon vesipinta. Tekis vielä kaivottaa, sulattaa tai räjähtää, jotain tehdä. Se on irrotettava lankku näkyy viisin. Toisaalta kun se on ihan märkä varmasti, niin se on turvannut niin tiukkaa siihen, että ei se varmaan ilman taistelua sitten lähde irti. Nyt koko ajan miettii. Nää on just niitä aikoja, kun se on loppuu, jos loppuu. Kun pumppaa saunalle vettä, niin ämpäri, että milloin se kurahtaa tyhjä. Siinä on kyllä niin paksu kerros jäätä päällä, kun siinä on kävelty siihen pikkuhiljaa kertyy anasta. En tiedä miten helpolla sen saisi. Ja olisiko se toholla sulattaa, mutta joutuisi kaasupullo nujuvammaa sisältä. Täyden pullo ja jolla viisi tuolla kottikärillä varmaan. Jospa siellä olisi sitä vettä. Jotenkin vaikka on nää kunnon piikit näissä, mitkä nää haltinkengätkin on, ei siltikään luota. Töpöttämiseksi mennään. Tämmösen töpöttämisen jälkeen sitä on varmasti niin kippinä. Hei, sehän näkyy tuo. Sehän on sulanut. Saiskohan tuo oikeesti näkyviin tuolla? Mikäs lankku se nyt on? Tuossa. Sieltä ihan mukisematta tulee. Ei ole saunapäivä, huomenna mennä siis saunan lämmittää. Olisi parasta kuumaa vettä ottanut. Jässähän se on varmasti. Se on vielä nyt yhtä rakoa.
on mennyt nyt oikein lankku. Tää on niinku... Niin molemmissa on ruuvi. Reijät häämöttää. Ei nyt pysty kyllä sanomaan. Rautakanki vääntö. Huhhuh. Mikä homma. Taas se olla. Mepäs lähden hakkeet taskulaan. No niin. Oli se irtonainen lankku, kun etelän nää ruuvin kanta. Tai noita ruuvia siis. Ei kun ei. Hetkinen. Eikö hetkinen, siinä oli kaksi lankkua, niin olikin. Eli toinen on tää. Joo, ei se mitään. Niin siihen oli ruuvattu tuo poikkilauta tuohon alapuolelle. Mikä piti nää kaksi yhdessä, mutta nytkin mervi väkivalloin se siitä, niin se tähän olisi kuulunut tämän viereen sen lankun kanssa nousta. Mutta nyt se vesi tilanne. Jos me saan tää taipumaan. Näettekö yhtään vettä? Jäätä on tipahellut palasia varmaan tätä nostaessa. Ei oo kelluvia hiiriä. Ja juomavetenähän mie en oo tätä käyttänyt nyt ollenkaan. Silloin yhdessä vaiheessa kokeilin, mutta en sit kuitenkaan uskaltanut ruveta käyttämään, vaikka eihän tässä varmaan mitään vikkaa ole. Eikö ne tullut ne muurahaiset sinne? Niin. Siihenhän se keskiytyi se käyttäminen. Viime kesänä. Siellä on vettä ihan reippaasti. Sanoisinko, tää ei ole syvää etes. Tää ei oo 3 metriä varmaan syvää tää kaiva. Olisiko 2,5 metriä, niin siellä ehkä... On siellä... Yli metri. Eli ei oo lähelläkään loppumista. Joo, hyvä. Saipahan mielen rauha. Kun se on vaan kummitellut mielessä koko ajan. Pitäis hallu sinne. Nyt me yritän saada tuon lankun tuohon jotenkin takaisin. Joo. Mennään se takaisin lankku. Piti käydä vähän isompaa työkalua hakemassa. No, onpa se nyt saatu kahottua. Sitä ei oo enää. Varsinkaan vasara. Eikä kyllä moskakaan. Kyllä tää ihan lekaa alkaa olla. Paljohan tää painas. Olisiko 2 kiloa? Lukko, kun tuossa on jotain tekstiä ollut. Ei susseleen. No, ole mitään ole, mutta ainakin tehokkaampi kuin mikään muu miltä löytyvä työkalu. Kyllä on lumen syvyys vähentynyt.
Siinä se edelleen on se oven jatke. Kuka ei ole nähnyt, niin tämä ovihan päättyy. Siinä on hirmuinen rako, tuuskutti lunta sinne sisälle. Nopeasti syksyllä tuo viimeisillä voimilla. Yritin tuo. Siellä vaan taas tulla useampikin kommentti, että ei tule kestämään. Jäätyy reppeen irti. Hajoamaan. Siinähän tuo on. Tuolla on noita eilisaamuisia kökkäreitä, mitä lingolla vei. Noistakin on hävinnyt varmaan ainakin puolet. Niin kuin korkeudesta. Joo. Nyt alkaa olla itsellä semmonen olo, niin kuin olisi piesti tuolla lekalla. Hänpä lähteä sisälle nakkikeitot lämpiämään. Se on yksinkertainen tehdä. Suurin tuo on varmaan pilkkoissa ne nakit. Ol vielä pakkasessa noita uudelta vuodelta toinen paketti nakkia. Illalla otin jääkaappiin, nyt se vähän sulla on. Tehdään nakkisoppa, niin saat mekkiin poskuleeksemasta. Joo, jos se nivel psoriasis, siis vai miten se nyt sanotaan on, niin siitä on meikäläisellä varmasti aika paljon opittavaa ja pitää ruveta tutustumaan ja lukemaan enemmän siitä. Katsoa minkälainen sairaus se tarkemmin ottaen on. Mätkö topi vähän kauemmas sitten astun näillä nastakengillä hännällä. Joo, en ollut kauan pois. En ollut. En ollut kauan pois, niin. Joo, eiköhän se ollut tältä erää tästä. Tässä. Hyvä keskiviikkopäivää kaikille. Onhan tuo jonkinlainen suoritus, sä sait onko veen tarkistettu, ei se aina ole kaikille niin helppo. Niin kuin voisi luulla joku. Mutta kahdellahan tässä jossakin vaiheessa jotakin. Ei kun morjesta.